Hyvin menee. Helvetin hyvin meni. Voi jumala. Jaksaa. Hyppää jo. Painaa. Ei ole enää pitkä matka. Joo. Loppukiri. Paina. Joo, ja viimeiset esteet. Joo, kiri. Joo, hyvä. Joo! Paljon? 3.04. Mitkä on fiilikset? Aika kuollut. Se oli aika kova. Hetken vetin noin viimeiset kesteet ihan hirveellä höykillä. Joo. En mä ollut noin paskana, kun sä vedit. Mut mun aika olikin 35 sekuntia huonompi. Vittu. Kyllä tää nyt oli tässä. Ei tarvi kuin, että on ihan heti uudestaan. Illalla uudestaan.